Tervehdys jälleen taas ja huoltovideo taas jatketaan ja sähkön osalta itse asiassa. Ja nyt meillä on Epe Tumastekilta kertomassa vähän, että mitä meidän sähkö oikein on. Ja miten se ylipäätään toimii ja mitä sähkö on ja miten se niin kuin pientalossa ylipäätään menee ja jne. Ja vähän käydään niitä kysymyksiä läpi, mitä on tullut asiakkailta niin kuin sitten muuttamisen jälkeen myöskin tässä sitten läpi. Mutta mitä sähkö on? Miten se toimii? Miten se tulee meidän taloon ja näin poispäin? No, sähköhän on jotakin elektronien virtausta näin alkuun, mutta sähkö tulee ensin tuolta kaupunkien sähköverkosta jakokaapista tulee kaapelilla tänne talojen sähköpääkeskuksiin. Siitä sitten kaapelit vähän pienenee ja menee talojen sisälle ja talojen sisällä vielä vähän pienenee ja menee kytkimille ja pistorosille noin äkkiseltään. Joo. Ja yleensähän meillä on tän näköinen meidän jakokaappi, tai siis tämä ulkokeskus, Kyllä. Eikö vaan? Mutta käydäänkö nopeasti läpi tässä ulkona, kun vielä ollaan, että mitä tuolla on niinku sisällä? Joo. Ylipäätään. Niin lähdetään katsoa sitä. Yes. Elikkä useimmitenhan meillä on näissä nämä vivut, josta oletettavasti saatan auki tämän kaapin. Kyllä. Ja täällä on suojapellit, että sieltä ei sitten johot ja muut sitten paista ja kukaan pääse loukkaamaan itseensä sitten suotta. Mutta mitä meillä täällä on? Tässä meillä löytyy niin asuntojen sähkömittarit ensinnä ja sitten molempiin asuntoihin, jos on tämmönen pari taloa, niin löytyy yhdet pistorasiat ja kolmivaihe pistorasiat, joiden sulakkeet löytyy niin tästä. Sitten koko kiinteistön pääsulakkeet löytyy tämmöisen pellin alta ja sitten huoneistokohtaiset pääsulakkeet löytyy sitten tästä ylempää. Ne on ehkä tärkeät, mitkä te joutuu tietämään. Joo. Saako näihin itse koskea muuten näihin? Ne on sinetöity, niin niitä ei saa silloin aukasta mitään, mitkä on sinetöity. Siinä pitää sitten konsultoida. Toki hätätapauksessa voi vaihtaa, jos menee, niin näitä pääsulakkeita, ettei mitkään pakastimet ja muut sulaa. Okei. Mutta mitenkä sitten niin käytännössä, jos täältä niin joku pamahtaa, niin mihinkä meidän pitäisi soittaa sitten, jos oletetaan, että vika on täällä, että ollaan tarkistettu näitä. Nämä käydään sitten myöhemmin läpi, mutta ollaan tarkastettu kaikki muu ja enää on sitten tästä vaan kiinni. Mihin tästä sitten niin soitetaan? No, sähköverkkoyhtiölle vai? Ihan urakoitsijalle. Niin, että se on ihan urakoitsijalle. Joo, Siinä ei niin tavallaan sähköverkkoyhtiölle ei soiteta siitä. Ei tarvi siitä soittaa. Okei. Sitten mahdollisesti voi löytyä näiden peltien alta niin noita varausputkia, mistä saa sitten pihavaloja ja muita. Joo. Katsotaan se vielä tarkemmin tuossa. Ja sitten meiltä löytyy täältä se mittari ja täältähän meillä löytyy vähän sähkön kulutuksia. Nämähän ei ole ilmeisestikään aina nollassa kumminkaan, kun nämä tulee. Että nämähän saattaa näissä olla lukemat vaikka mitä. Kyllä, ja niitä kannattaa seurata aika ajoin ja pitää itsellä kirjaa, että mitä siinä on. Niin. Ja siitähän näkee vähän omaa sähkönkulutusta niin. kanssa, että jos ei ole sähkölaskuja tällaisessa, niin pääsee sitten sieltä laskemaan, että paljonko vuosikulutusta on ollut ja jne. Okei. Ja tästä sitten lähtee, tuolta tulee sitä kaupungin verkosta tullaan tänne kaapeli, se menee jonnekin tuonne sisälle, sitä ei tarvii varmaan tietää meidän missään määrin. Ja tästä sitten lähtee kaapeli sisäkeskukselle. Kyllä. Okei. Ja noita peltejä, tämmöisiä suojapeltejä, niin ei saa mennä itse aukomaan. Ainoastaan nämä sulakkeiden suojat voi ottaa pois hätätapauksessa sitten, jos joutuu sulaketta vaihtamaan. Joo. Ja täällä on tämmönen sininen hieno nappi. Mitä meillä tästä tapahtuu? Nythän on kyseessä paritalo. Siitä se on pääkytki ja siitä molempien talojen sähköt lähtee pois. Eli jos haluaa naapurille kiusaa ja itse haita vaikka sähköt katkee, niin tuosta lomalle kun lähtee, niin voi kiusallaan kääntää. Aivan. Mutta tässä löytyy myös näitä pikasulakkeita, mitä päästään katsoa sitten tuolla sisäpuolella varmastikin kans lisää. Mutta... Ja nuo pikasulakkeet on ainoastaan näille pistorasijoille tässä keskuksella. Niin, aivan. Ja oikeastaan yksi juttu voitaisiin tästä ulkoa vielä katsoa. Meillähän on täällä niitä varausputkia, jotka katsotaan vähän myöhemmin, mutta sitten meillä on lamppuja. Löytyy myös täältä ulkoa. Joo. Nämä on ilmeisestikin aika käytettyjä lamppuja teillä. Tai samantyyppisiä lamppuja. Joo, kyllä näitä menee tosi paljon. Onko näissä, onko näissä vaihdon tarvetta polttimolle tai jotain tämmöistä? Meneekö näistä polttimoita miten usein? No kyllä niistä saattaa noita polttimoita mennä. Ne on GU10-kanalla tämmöisissä valoissa monestikin.
niin jos se menee, niin kannet auki ja vaihtaa sen polttimen. Niin siinä on vaan tuossa nuo 3 ruuvia, niin kyllä. nuo avataan tuosta auki. Jos täytyy olla kuusiokolo ruuvi, niin se auki. Ja osassa valoissa saattaa olla sitten kieritettävä semmonen. Niin joo, aivan. Pötkylä. Joo, ja sitten noita saa varmaan ihan normikaupasta. Joo, kyllä mä uskon, että Prismasta löytyy tosi hyvä valikoima eri lämpötiloihin. Niin, ja joo, tää lämpötilan juttu, mutta tosiaan, niin sehän kannattaa varmaan katsoa kanssa, että niin. Onko se kylmä vai lämmin, että tulee varmasti oikea polttimo sieltä. Ja... Joo, kyllä, ja se pitäisi yleensä lukea siinä lampu, kun ottaa irti, niin ottaa sen mukaan kauppaan, niin siitä pitäisi löytyä. Niin siinä lukee yleensä K jotakin 3000 tai 4000. 2000 tai 700 tai jotakin siinä. Niin, ja sen mukaan sitten ostaisin tuli sitten samaan värinen kuin kaikissa muissakin. Kyllä. Joo. Ja sitten meillä on niin ulkona myös käytetään aika paljon näitä spottivaloja. Tällaisia. Niin onko näille, niin kun, eikö nämä ihan tuskaseen jäkkäitä? On. Niissä on niin kiinteä ledi, että niihin ei voi mitään polttimuta vaihtaa, mutta käytännössä ne pitäisi kestää niin kauan kuin melkein kuin talo. Niin. Että siis erittäin kauan, että niihin ei tarvii varmaan katsoa. Joo, ja ne jos joutuu vaihtamaan, niin sitten pitää niin sähkömiehen vaihtaa. Joo. Ja useimmiten, että jos niin sanotusti lamppu ei syty, niin vika ei ole todennäköisestikään lampussa. No, hyvin pitkälti näin. Että monesti se on sitten sulakeita alhaalla tai vikavirtasuojia. Joo, okei. Aika, että sulkonen varmaan sen kummosempaa sähköistä. Ovikello oikeastaan, niin kuin olette ruvennut käyttämään aika paljon, niin ovikellohan on aika langaton myöskin. On, sen saa irti siitä, mutta siinä ei itse tässä napissa ole mitään pattereita tai muuta, se painallus sähköllä toimii. Se on aika käyttövarma tuo. Niin, että siellä ei ole paristoa tuolla toisessa päässä. Ei, se on suoraan pistorasiassa. Niin, että se on niin jatkuvassa virassa periaatteessa. Kyllä. Aivan. Onpa hyvä. Siinä ei mene lankaa mitään välillä, että se on ihan täysin langaton. Ei. Joo, aivan loistava. Ja sitten meiltä löytyy pistorasioita. Ne on niin kuin IP-suojattuja, kun ne on ulkona, eikö vaan? Kyllä. Että sillä lailla kevyttä roiskevettä pitäisi kestää. Joo, ei nyt kannata letkulla suihkuttaa, varsinkaan jos laite on kiinni, mutta ei ole vaaraa. Joo, okei. Mutta nyt oikeastaan voitaisiin hypätä sitten tonne sisälle katsomaan sitä ihmeellistä isoa keskusta, missä on hirveästi kaikkea hienoja nappeja. Yes. No nyt päästiin sitten sisälle. Ja tuoltahan tosiaan ulkokeskukselta tulee se kaapeli sitten tän näköiseen pömpeliin. Ja ovi on aika hyvin maastoutuu tänne valkoiseen seinään. Toki tässä nyt jotain kakkia vähän on, näkyy vähän liiankin hyvin, mutta maastoutuu aika hyvin tuonne seinään ja sieltä ihan tämmönen hieno nappi, käännät siitä. Aukeaa tämmönen ovi ja sieltä takaa meillä löytyy aika mielenkiintoinen tämmönen taulu. Hirveästi nappeja ja sun muita, niin lähdetään käymään pikkusen tätä läpi, että mitä nämä on tässä? Joo. Mäpä nostaa ensin nuo. Eli tässä ylhäällä meillä löytyy kaikki talon sulakkeet ja sitten vikavirtasuojat sekä pääkytkin, joka sammuttaa niin huoneistosta sähköt. Sitten tässä alapuolella on teletila, josta löytyy niin antennit ja tietoverkolle nuo RJ-liittimet. Eli sieltä saa sitten huoneisiin internettiä, jos haluaa jaoteltua. Joo, mitenkäs tää yläpuoli? Meillä on täällä näitä vikavirtasuojia. Niin tässä on testinappi. Tarviiko näitä niinku painella meidän kautta niinku loppukäyttäjän? Tarviiko niitä testailla? No joo, se on niin kuin täällä lukee. Täällä on ihan ohjeet, jos ei sitten ihan muista, niin 6 kuukauden välein pitäisi käydä painamassa näitä testipainikkeita, jolloin se laskee tuon vikavirtasuojan ja sitä myöten koittaa, että se toimii vikatilanteessa. Eli kaikki nämä käydään puolen vuoden välein painamassa ja sitten nostetaan takaisin, niin sähköt tulee takaisin päälle. Että jos on joku tärkeä neuvottelu menossa, niin silloin ei kannata käydä painamassa. Mutta joo, se varmaan nollaa sitten noi kaikki uunit ja mikrot ja sun muut, joutuu kellot asettelemaan varmaan uudestaan, mutta joo, mutta kyllä se kannattaa. Pieni murhe siinä vaiheessa kumminkin. Se on kumminkin se tärkein suojalaite, joka täällä on, jos sähköiskuvaara on jollakin laitteella, niin se toimii ensimmäisenä, että se kannattaa käydä koestaa puolen vuoden välein. Okei. Ja sitten tämä pääkytkin, niin sanotaan, että oli huoneistokohtainen, että nyt meillä tästä pääkytkimestä katkeaa vaan ainoastaan tämän huoneiston
sähköt. Kyllä, ja siitä sammuu niin kaikki sähköt. Niin, aivan. Ja sitten mennään tähän vielä alas nopeasti. Täällä oli sellaisia RJ-liittimiä, jotka on tavallaan niitä nettipiuha-juttuja. Joo, niin tähän niin voi ilmeisestikin laittaa jonkun reitittimen tai jonkun muun vastaavan, jonkun mokkulahässäkän. Joo. Ja tästä sitten pystyy niin jakamaan. Joo, ja nämä on merkattu, mitkä huoneet siinä on. Aivan. Ja sitten meillä on joku tämmönen härveli täällä. Se on antennihaaroitin, että siitä menee televisiosignaalit jokaiseen antennipisteeseen. Siihen ei tarvitse koskea. Ei tarvitse koskea, mutta tää näyttää aika pelottavalta, että se on metallit paljaana, ja yleensä jos sähkökaappi ja metallit paljaana, niin se on vähän semmonen pelottava näköinen. Kulkeeko meillä tässä virta? Ei kulje. Että uskaltaa koskea. Joo, kyllä. Joo, aivan. Ja tää pistorasia on sitten antennivahvistimelle täällä. Että... Joo, tai sitten sille reitittimelle. Niin, joo, kyllä. Niin täältä löytyy 2. Niin, joo. kyllä. Aivan. Pitäisikö meidän tässä käydä nopeasti vähän läpi, minkälaista huoltoa? No käytiin tää vikavirtasuojajuttu läpi, että 6 kuukauden välein painaa testinapit ja nostaa takaisin ylös ne. Mutta onko meillä jotain muuta huoltoa, mitä tää niinku vaatisi? No ei semmoista perushuoltoa, mutta sitten vikatilanteessa niin tarvii käydä katsomassa, jos sulla ei jossakin huoneessa pistorasiat toimi, niin tänne tulla katsomaan, että onko sieltä niin yksittäinen sulake mennyt alas, jonka nostaa. Jos se ei pysy, niin sit pitää käydä siellä huoneistossa, mitä tässä lukee, niin katsomassa kaikki laitteet irti seinästä ja koittaa uudestaan, että pysyykö se. Ja sitten jos pysyy, niin laittaa yksitellen ne laitteet kiinni takaisin seinään, niin katsoo, että mikä laite se on viallinen ja laukaisee silloin sulakkeen. Ottaa sen pois käytöstä. Niin, periaatteessa on laitteetkin, mitä työnnetään sähköverkkoon, niin niissä voi olla joku oikosulku, mikä sitten ampuu sulakkeja alas syystä tai toisesta. Kyllä. Joo, ja sitten tänne ensimmäisenä sitä kahtomaan. Joo. Ja sitten meillä täältä ovesta löytyy kaiken maailman papereita kanssa. Joo. Mitäs meillä täältä löytyy? Tämä on aika teidän vakiojuttu, mitä te tänne laitatte. Joo, siellä on niinku talon sähköpiirustukset. Löytyy sieltä jostakin takata A3. Sitten on mittauspöytäkirja, jota tarvii joskus, jos tarkastuksia on tai muuta, niin, mutta ne on yleensä hoidettu varmaan. Ja sitten on tuo keskuskaavio, eli mitä tämä keskus pitää sisällään. Siinä nyt varmaan joutuu vähän olla perehtynyt jo sähköön, että sitä ymmärtää, mutta siellä löytyy kumminkin ryhmänumero ja sitten mitä tiloja se ohjaa. Joo. Samaa mitä tässä nämä keskusliuskat kertoo. Aivan. Okei, eli täältä löytyy mittauspöytäkirjoja ja kuvia sitten tästä huoneistosta ja keskuskaavio. Joo. Ne on täällä oven takana aina sitten jemmassa. Sitten voitaisiin oikeastaan lähteä katsoa sisälle vähän, että miten se sähkö kulkee siellä ja sen jälkeen lähteä käymään läpi vähän semmosia ongelmajuttuja ja usein kysyttyjä kysymyksiä niin sanotusti. Kyllä. Varmastikin. Hypätään sisälle tässä vaiheessa. Tehdään näin. No niin, nyt päästiin sisällä. Ja nyt voitaisiin tässä nopeasti käydä ihan läpi tää, että miten tämä sähkö toimii tässä sisällä. Tuolta tulee johto jonnekin tänne. Joo. Minne tulee johto tuolta kaapilta, missä äsken oltiin? Eli ne tulee tämmöisien valkoisten kansien alle. Siellä on jakorasioita ja siitä sitten johoilla jatkuu pistorasioille tai kytkimille ja sitä kautta valoille. Niin. Erilaisia kaapeleita siellä ja... Juu, niitä nyt ei tarkemmin tarvitse käydä, mutta pieniä johtoja. Joo. Sinne tänne. Joo. Ja sitten tuolla oikeastaan päästään se ovikello näkemään, mistä äsken puhuttiin, että oliko se patteri vai ei. Niin se on sen pistorasiaan kiinnitetty, eikö je? Kyllä. Ja sitten tuossa toi harmaa nappi, niin tuossa etukannessa, niin siitä voi voimakkuutta ja soittoääniä säätää. Siellä taisi olla ihan törkyisesti niitä kaiken Joo, joku 57 tyyliä. Löytyy Sammukon kuruntuksesta sitten siihen sinfoniaorkesteriin, että kaikkea siltä väliltä, että rätkee itse sitten niitä. Kyllä. Ja meillä näissä valoissahan on niin kuin pari eri vaihtoehtoa, eikö ookin? Ja sehän enemmänkin viittaa sillä siihen värilämpötilaan. Että saa niin kuin vähän miettiä, että kumpaa värilämpötilaa. Joo, eli on lämpimämmän valkoista tai vähän kellertävää, niin 3K, eli 3000 kelviniä, ja sitten on vähän kirkkaampaa, eli 4000 kelviniä. Joo. Meillä tuo.
Varmaan käytetty on se 3000 niin kuin asuinhuoneistossa, että se Joo. on vähän semmoinen pehmeämpi se valo eikä pikkusen. Ja mieltymyskysymyksiä hyvin pitkälti. Totta kai. Ja tuolta tulee Liesillehän näille oli omat sulakkeet tuolla, eikö ollutkin? On joo. Oma 3 sulaketta ja sitten vikavirta Joo. suoja vielä niille. Koskiko se niinku kaikkia niinku kodinkoneita, että jokaisella oli omansa vai onko niitä jotain yhdistetty? No se on sillä lailla, että Liedelle on 2 sulaketta ja Kuunille 1 sulake ihan omana. Ja sitten keittiön tasopistorasioille on omansa ja astianpesukoneelle on omansa. Joo. Ne on vähän jaoteltu kuormituksen takia pienempiä. Mutta siellähän luki siellä sähkötalossa aika hyvin toisaalta sitten, että vaikka ei nyt muista sitä, niin sieltä lukee sitten. Joo, että, sieltä että löytää. APK tai JKPK. Tasopistorasia tai... Niin, kyllä. aivan loistavaa. Ja sit voitais oikeastaan ruveta käymään vähän, tässä sisällä vai tuleeko mieleen jotain sulla jotain tässä sisällä, että mitä voitaisiin niinku käydä niinku sähköihin liittyvää, vai hypätäänkö noihin loppukysymyksiin nyt, että mitä niinku yleisimmät kysymykset on ollut vai? No ei hirveästi sen enempää. Nämä kytkimien päällä olevat laitteet, niin ne on huoneistotermostaatteet ja siitä voi säätää lämpötiloja. Niin joo. Lattialämmityksen virtauksia sitten. Joo, ja tehdään yleensä kytkette ne sitten ne toimilaitteet sinne jakotukkien päähän. Ja... Joo, kyllä. Joo, ja LV-osiossa tätä käytiinkin vähän jo aikaisemmin läpi. Mut joo, sitten no käydäänkö he nopeasti kattokoukkuhommaa vähän, että tää voi olla, varmaan monelle on tuttu, mutta mitenkä tässä, kun välillä on tullut kysymyksiä siitä, että okei, että siinä on joissain lampuissahan valmiina tommonen 2-napainen, 2 sisään ja yksi sitten tulee ne pistokkeen sisään. Mutta jos ei sitä olekaan siinä lampussa, niin mitä me sitten tehdään? No niitä saa tuolta kaupasta. Tässä hyvin oli esimerkki, että tämän näköisiä valaisinpistokkeita löytyy kaupasta, että niitä voi sitten liittää valoihin tai sitten soittaa sähkömiehelle, että tulee laittaa sen valaisimen kiinteästi tuohon kiinni. Joo. Että jos se ei mahu esimerkiksi, kun joskus muistan itse tavallaan niin ongelma, että toi ei mahu sinne tavallaan sen lampun kuvun sisään välttämättä, jos on tosi pieni se. Niin sitten periaatteessa se on sähkömiehen juttuja, että tuosta otetaan kansi irti ja liitetään sitten se valaisin siihen sitten. Toki jos valossa on hyvät ohjeet siihen asentamiseen, niin laskee sulakkeet alas ja voi itsekin sen tehdä. Että valaisimia saa maallikko asentaa. Saako laittaa sokeripalat itsekin maallikkoon, että siihen ei tarvitse sähkömiestä välttämättä ottaa? Okei, joo. Tää oli jopa uusi tieto vähän itsellekin, mutta joo, ilmeisesti saa tehdä näin. Sulakkeet alas ja turvallisesti tekee. Niin, nimenomaan ne kannattaa varmaan jo laittaa alas. Mutta sitten, että mitäs jos on vaikka pientä herrasväkeä talossa, mä pikkusen lainaan, ne löytää tämmöiset 2 hienoa kapistusta, voi olla vaikka haarukat tai veitset ja sitten ne löytää pistorasia ja työntää tuonne. Mitä tapahtuu? No ei pitäisi mitään, että siinä on tuommoinen työntösuoja. Jos yhtä koittaa työntää tuonne noin pistokkeen sisään, niin se ei pitäisi mennä. Uskallaan työntää? Kyllä. Ei se mene. Se pitää yhtäaikaisesti aika tarkkaankin työntää molempiin reikiin. Niin, että jos työntää tällainen, niin se ei mene, vaan pitäisi yhtä aikaa. Ihan... ja sitten vielä tommosilla, jos lähtee työntämään, niin sitä pitää vähän väännellä, että ne suojat lähtee sitä edestä. Niin kuin se turvallisuus, kun tämähän ei edes mennyt tonne, niin tätä pitäisi vähän ränkätä, että tämä saisi uppoamaan. Niin, että se on hyvinkin turvallinen. Joo. Et vanhoissa pistorasioissa ei ollut ilmeisesti tällaista. Ei ole, joo. Että vanhat on vähän erilaisia, ne on kyllä kehittynyt siitä. Joo. Onneksi. Että on sillä turvallisia myös lapsiperheille, että ei tarvitse heti ensimmäisenä jännittää, jos se 1-vuotias ottaa 2 metallisysteemiä käteen. Niin. Rupeaa sahaamaan. Kyllä. Joo, ja sitten tuossa osaisi sä kertoa tuosta liekkarista. Siinähän oli monesti saattaa tulla takkojakin taloihin. Joo. Siellä oli joku semmoinen kytkin homma. Se on semmoinen paineerokytki, eli se automaattisesti kun tuo liesitulittimen laittaa päälle, niin siellä menee semmoinen kosketin kiinni ja sitä myöten tieto
ilmanvaihtokoneelle, joka sitten kompensoi sitä ilmamäärää, eli työntää tänne huoneistoon vähän enemmän ilmaa kuin tuo imee sitä pois. Ja sitten ilmastointikanaviin, niin tehän olette joskus laittanut semmoisen kaapelin kiinni sinne. Mikä se kaapeli muuten on? Et se saattaa monetikin varmaan hämmästyä, kun se on pikkusen kuparia paljaa, ainakin saattaa jopa olla. Ja se on ruuvattu ilmastointikanavaan kiinni semmoinen keltaviher kanava. Se on johto? Niin, se on ilmanvaihtokanavien maadotus. Eli siitä otetaan maadotus tuonne keskukselle, että se on vikatilanteessa turvallinen, jos sinne jotakin. Mutta niin kuin normitilanteessa niin se ei ole vaarallinen, vaikka siihen sattuu vähän koskemaan tai siihen kanavaan koskee. Ei. Siitä ei voi saada sähköä käsille. Ei voi saada, että en ole kuullut ikään, että sitä olisi. Okei, no hyvä. Eli turvallisia taloja lyhykäisyydessään. No, hypätäänpä sitten istumaan tonne vähän ja ruvetaan käymään noita kysytympiä kysymyksiä läpi sähkömiehelle. Yes. No nyt meillä alkaa olemaan sähköhommat aika lailla käyty, mutta sitten meillä on tosiaan noita kysytympiä kysymyksiä tässä. Ja mä otin tällaisen muistilapun, joudun ihan katsomaan nimittäin. Niitä on hieman. Mutta ensimmäisenä voitaisiin miettiä sitä, tuossa vähän jo sivuttiinkin pikkusen asiaa siellä sisäkeskuksen kohdalla, että mitä niin kuin huoltoa vaativia laitteita ylempäätään on, kautta niin kuin tarkistusta vaativia laitteita on niin kuin tässä koko talossa. Ei pelkästään siellä niin kuin keskuksella. Mitä tullaan mieleen? No sen lisäksi, mitä sillä keskuksella oli, niin palovaroittimet on semmoiset, että ne pitäisi puolivuosittain ilmalla puhistaa, että ne toimii sitten paremmin hätätilanteessa. Joo. Siellä oli paristo ja se oli kytketty myös verkkovirtaan. Joo, kyllä. Jos palovaroitin alkaa piippaamaan semmoista pip. Niin, just näin, niin silloin siinä on paristo vanhenemassa, että se pitää vaihtaa silloin. Joo. Mites, onko mitään muita, tuleeko mieleen? No ei sen vikavirran ja palovaroittimen lisäksi muuta. Sähkö on sinällään niin kuin kohtuullisen huoltovapaa. Kyllä. Joo. Ja valojen käyttöikä on pitkä, kun ne on lediä. Niin, kyllä. Et välttämättä yhden elin aikana saa poltettua kaikkia niin, valoja. Joku joskus sanoi jopa, että saattaisiko olla 50 000 tuntiakin joissain valoissa. Joo, jotain sitä luokkaa se on nykyään. Ja sitten jos pidetään muutama tunti päällä päivässä, kesällä välttämättä ollenkaan, niin onhan se oikeasti aika mittava. No sitten niin tässä oikeastaan vähän palataan aikaisempaan pikkusen, että keittiön pistorasiosta häviää sähkö, miten meidän pitää toimia, mistä vikaa kannattaa lähteä paikantamaan vai pitääkö heti soittaa sähkömiehelle, että nyt Epe hei paikalla, että nyt on tilanne päällä, että kahvi ei keity aamukello 06.00, kun säkät on välttämättä vielä herää. No harvoin on niin aikaisin herää. Että voiko niinku tavallaan viankorjata itse vai pitääkö soittaa että hei nyt tänne? No kannattaa itse ensin katsoa, että jos olet laittanut jonkun laitteen pistorasian paikalle, niin todennäköisesti se on silloin tehnyt sen vian ja laskenut sen sulakkeen tai vikavirtasuojan, että käy sitten sieltä ryhmäkeskukselta tuolta teknisestä tilasta katsomassa, että onko joku sulake laskehtinut ja jos on, niin nostaa ylös. Jos ei vieläkään pysy, niin käy sitten katsomassa huoneiston kaikki laitteet irti seinästä ja nostaa sitten. Todennäköisesti pysyy, mutta jos ei pysy, niin sitten ottaa yhteyttä sähköön. Niin, että siinä vaiheessa vasta, jos se on pysyä ylhäällä ja sulla on laite pois jo seinästä, niin sitten soitto. Mutta jos laite on seinässä, niin todennäköisimmin vika on laitteessa. Kyllä. Aivan. No mitäs sitten, jos sähköt häviää laajemmin? Osa valaistuksesta, pistorasioista pimeenee, mutta osa toimii sitten kumminkin. Mistä se voi johtua ja kuinka sitä saisi niinku paikallistettua sitä vikaa niinku sitten tilanteen tultua? No yksi vaihtoehto on, että vikavirtasuoja on lauennut, jolloin se sulkee useamman ryhmän sähköt. Eli käy katsomassa taas siltä ryhmäkeskukselta, että onko ne vikavirtasuojat joku alhaalla ja nostaa ylös, jos ei pysy, niin taas katsoo siitä vikavirtasuojan vierestä olevat sulakkeet. Siinä lukee vikavirtasuoja alla, mitä se ohjaa, eli 6-9 vaikka. Niin kaikki niiden
sulakkeiden takana olevat huoneistot, niin kaikki laitteet irti, nostaa sen jälkeen. Jos pysyy, laittaa yksitellen laitteet kiinni. Sitten kun sähköt häviää, niin ottaa sen laitteen pois käytöstä, että se on todennäköisesti silloin viallinen. Niin. Voiko olla sillain, että tavallaan se vikavirtasuojan ylhäällä, mutta se olisi kumminkin rikki se vikavirtasuoja? Vai pamahtaako se aina järjestään alas? No joissakin tapauksissa se voi olla rikki. Silloin koittaa ihan kädellä, että onko se semmoinen löysä. Että se ei niinku missään kohti naksaha se vikavirta tai painaa sitä testinapista. Niin, jos se ei silloin toimi, niin silloin se on todennäköisesti rikki. Joo. Ja nyt kun me tultiin tähän saunaan missä nämä suomalaiset... Käykö vielä yksi tilanne, missä isomman osat sähköstä voi hävitä, niin on, jos on pääsulake mennyt. Okay. Eli silloin menet sinne sähköpääkeskukselle, joka on talon ulkoseinällä, ja sähkömittarissa lukee L1, L2, L3, jos sulakkeet on ehjänä. Jos joku... L2, L3. Kyllä, joo. Siinä näytön alareunassa yleensä lukee. Jos ei lue kaikkia, niin silloin toi joku sulake pimeän. Eli se näyttää sen vaiheen, vaikka jos L2 on mennyt, niin se on se keskimmäinen. Niin, että se menee ihan järjestyksessä, niin, että L1, L2 vasemmalta oikealle. Kyllä. Aivan, joo. Niin siellä voi olla kans sitten ongelma. Joo. Ja tää oli sillain vähän, että sen voi itse vaihtaa kyllä, joo. Mutta ilmoittaa vaikka sitten urakoitsijalle, että se on vaihdettu ja sinetti on mennyt rikki. Niin, kyllä. Ketä varten se sinetti mulle siellä on? Vaikka nyt ei välttämättä liity asiaan hirveästi. Mutta... No se on sähköyhtiö laittanut sen takia, että ei sieltä voi ns. Ryöstää sähköä ennen mittaria. Aivan. Hyvä vinkki. Joo. No joo, tuleeko muuta mieleen tosta? No ei sen enempää. Joo. No sit oikeastaan voitaisiin hypätä tällainen, kun näin suomalaisittain ollaan saunassa ja täällä tykäydään avata ihmisille asioita ja sun muuta. Me käydään nyt sähköjuttuja täällä läpi. Eräänlaista avautumista sekin toki. Mutta nyt on semmoinen tilanne, että meidän kiuas. Me istutaan täällä on kyllä oikeastaan aika kuuma, vaikka kiuas ei ole päällä, mutta jos tuo kiuas ei lähde päälle, etäohjaus paneelista, äly häviää, ihan itekseen vielä kaiket. Onko toi kiuas rikki? Vaikka mitä on voinut tapahtua? No jos sitä on aikaisemmin käytetty ja se on toiminut hyvin ja sitten tulee tilanne, että se yhtäkkiä pimeenee tuolta etäohjaimelta ja ei lähde päälle enää, niin todennäköisesti tämmönen lämpösuoja täällä saunassa on lauennut, jolloin se pitää jollakin kynällä tai jollakin painaa täältä nappia pikkusen, se ihan pikkusen naksahtaa, ei välttämättä edes huomaa, mutta sen jälkeen se saattaa lähteä toimimaan. Okay. Mutta jos sitä ei ole aikaisemmin käytetty, sulakkeet on ylhäällä, että pääsee saunaan, ei lähde päälle, niin tuolla kiukaan alareunassa joutuu mönkimään lauteiden alle, niin on semmoinen kumin alla semmoinen kytkin, jossa on 1 ja 0. Niin sen painaa ylös, niin sen jälkeen todennäköisesti lähtee. Niin semmoinen heilurikytki. Niin, joo. Aivan. Et silloin pääsee sitten ehkä todennäköisestikin saunomaan. Niin, jos nämä on tehty ja ei silti lähde, niin sit siinä on todennäköisesti joku vika. Kyllä. Ja ne sulakkeet muistatte katsoa ennen kuin soitatte. Kyllä. Sitten on semmoinen tilanne sitten, että asukkaat on muuttanut ja monestihan noita pihavaloja ei laiteta vielä tässä vaiheessa, vaan se sitten jää useimmiten vähän myöhempään. Kyllä. Asukas haluaa tosiaan asennuttaa ne pihavalot pihamaalle ja miten tähän on varauduttu ja mitä tavallaan pitää sille ulkopuoliselle sähkärille sitten mahdollisesti kertoa tämän asukkaan, että miten toimia? Joo, eli meidän kohteessa tulee eteiseen pihavalovarauskytkin, eli siinä se ylinkytkin on yleensä pihavalovarauskytkin, jolla pystyy sitten ohjaamaan. Se on ennen pihavaloja turha, mutta se menee suoraan keskukselle siitä johto ja sitten keskukselta menee niitä varausputkia ulos, että sanoo sille sähkärille, että siellä on
varauskytki ja sitä kautta pystyy ohjaamaan sitten niin pihalle meneviä johtoja. Okay. Eli ei kannata siis asiakkaan ihmetellä, että no mitä tämä valoa oikein ohjaa tämä kytkin tässä, että mikä tämä nappi on, että kun tämä ei nyt vielä toimi tässä vaiheessa, kun hän muuttaa sisään. Ei. Joo. Ja sitten tosiaan tuossa käytiinkin jo läpi vähän, että mistä niin mittauspöytäkirjat ja sähkösuunnitelmat löytyy, mikäli sikäli joku niitä niin tarvitsee jossain vaiheessa. Varmaan ennen mitä myöhemmin tarvitseekin. Niin, kyllä niitä voi hyvinkin tarvita ja ne löytyy sitä teknisen tilan ryhmäkeskuksen ovitaskusta. Joo. Ja siellä on kaikki dokumentit. Kyllä. Aivan. Nyt varmaan niin kun aika pitkälti siinä alkaa olemaan, vai tuleeko sinulle jotain mieleen, mitä niin kun on tullut niin kun kiperiä kysymyksiä asiakkailta? No ei oikeastaan, että nuo ne on oikeastaan mitkä kysymyksiä aiheuttaa. Kyllä. Mutta sitten oikeastaan nopeasti tähän vielä tuli mieleen, kun tässä saunassa istutaan ja paljon on näitä epäsuoria valoja tullut nytten, niin tuollahan LED-nauhat, niistä ei ole taidettu vielä niin sanalla puhua, mutta niistä taitaa olla sama se käyttöikäjuttu, että niissä ei tarvitse asiakkaan huolehtia, ne ei vaadi huoltoa sen kummemmin. Joo, kyllä se näin on, että niin kauan kun se palaa, niin se on hyvä, mutta sitten kun se alkaa säröille, niin se pitää vaihtaa kokonaan. Niin. Alkaako sieltä muuten menemään? Siinä LED-nauhassa on niin pieniä valopisteitä niin kuin X-jaolla siinä koko nauhan matkalta, niin voiko sieltä palaa niin kuin välistä niin kuin joku? No on se mahdollista, mutta kyllä se hyvin harvoin näin on. Niin, että se sitten menee koko nauha, jos menee. Niin, sitten. Kyllä. Joo. Ei kai tossa sen kummosempia ihmeitä on meillä tässä. Tässä varmaan aika sähköosio alkoi olemaan. Paljon tuli asiaa ja niin onneksi tässä videossa pystyy kelaamaan taaksepäin, eteen taakse, vaikka katsoa 1000 kertaa jonkun kohdan, mikäli sikäli jää joku asia mietityttämään. Mutta ei kai sen kummosempaa. Kiitoksia Epe. Kiitos.